näköjään se eka sit vähän paremmassa kunnossa kuin nää muut. Noniin, nyt se on taas seuraava kerta ja tosiaan en oo tässä hallilla ollut nyt varmaan noin pari viikkoa. Ollut vähän kaikkea muuta kiireitä, mutta nyt kun on taas saatu auto taas eteenpäin, jatketaan tätä samaa peränurkkaa. Ollaan tietysti tänne tää. Sitten meillä on vielä toisella puolella samaan kohtaan vähän isompi paikka. Ja tossa tosiaan pari viikon aikana, kun en ollut täällä hallilla, niin tuli mietittyä, että mä hommasin tossa hetki sitten semmosen huonekalun, mikä pitäisi kans entisöidä. Eli semmonen 70-luvun Eero Arnion pastilituoli. Ja sitten pitäisi tosiaan tehdä vähän lasikuitutöitä ja sit maalata se kokonaan. Niin katsotaan, jos tehdään siitäkin jonkinlainen video tänne. Eiköhän oteta taas työkalut esille ja ruvetaan leikkaamaan tuolta taas peltiä pois. Nyt meillä on siinä kasa työkaluja, millä päästään ehkä alkuun. Siellä on tommonen aika röpelöinen kohta, niin aletaan merkkaamaan siihen vähän, että mitä vaihdetaan. Tuohon tehdään ehkä tämmönen vain 4 paikka. Nyt meillä on merkattu siihen, mitä leikataan. Tehdään tommonen vähän isompi paikka. Ja sitten tuohon vaiha 4 paikkaa. Tuo on tosta aika hyvässä kunnossa, niin ei tehdä tommoista isoa, mitä tehtiin tälle puolelle. Noniin, nyt on perä vaihdettu ja öljytty. Katsotaan toimisiko paremmin. Täyskaasulla. Onneksi ei tarvi paljon tätä. Siinä se palaa. Ei ihan siististi lähtenyt kyllä nyt irti. Siellä toi kyllä varmaan jatkuu toi ruoste tonne. Katsotaan, jos tämmöset siniset olisi vähän parempi kuin nuo punaiset, koska ne on ihan paskoja. Tätä kun vähän levitin, niin siellä on aika hyvin välistä tätä ruostetta. Mä luulen, että me joudutaan vähän avaa kuitenkin tonne syvemmälle tota. Mä nyt päätin, että otetaan tästä näin huomattavasti enemmän tätä auki ja uusitaan tänne käytännössä tonne asti toi koko pelti. Siellä on varmaan niin paljon ruostetta tuolla välissä, että tehdään kunnolla. Piti olla ihan pikkupaikka, mutta näin hommat laajenee kun avaa tosta peltiä. Nää kyllä hioo ihan hyvin tää siniset, mutta en mä kyllä tiedä kestääkö nääkään sen pidempään. Ehkä siitä löytyy vielä joku hyvä nauha. Siinä on se. Kyllä siellä vaan on ruostetta alla aika hyvinkin. Ollaan niinku käytännössä tää sauma. Tätä vielä vähän se avasin tästä. Mä näen, että onko tuolla sisällä sitten ruostetta enemmän, koska tältä puolelta se oli aika ruosteessa tosta päältä, mutta ei onneksi. Onneksi ei ole tuolla niinku sisäpuolella. Mä vähän suoristelinkin näitä jo. Ja tosiaan aletaan nyt sitten piirtämään näistä muotit ja sitten leikataan ja sitten vähän muotoillaan niistä. Koitetaan saada samannäköisiä.
Meillä olisi siinä 3 palaa, mitä ruvetaan tekemään. Siinä on vähän tämmönen isompi, pienempi ja sitten kaikista pieni. Siinähän meillä olisi nyt nämä palat. Sitten koetetaan vaan miettiä, että miten näitä ajatellaan ton näköisiksi ja sitten pistehitsataan tonne noin kiinni. Se on vähän niinku siinä. Nyt se alkaa nähdä vähän enemmän 90. Nyt se on valmis. Sitten tehdään vielä tuo pikku jatkopalat. Se on siinä. Sitten voitais vähän mallata näitä, että istuuko lähellekään oikein. Tää tulee tää pala tähän näin. Ja tähän istumaan aika hyvin. Kyllä naputeltu tosta. Samalla kun leikataan siihen tommonen kuvio. Että saadaan tosta noin samannäköinen kuin se alkuperäinen. Eli tehdään tommoset lovet tohon ja sit nuo pisteet on sit pistehitselle. Vedetään muutama klekoreikä tonne poppariterällä ja sit laitetaan paikalle. Näköjään pitää vielä vähän ottaa syvemmät urat tohon noin. Tuolla meillä on vähän koloa, mutta me saadaan se napauttamalla vaan alas. Tossa meillä näkyy tuo syvennys, niin tehdään noista vähän syvemmät. Noin, nyt se on hierottu tonne paikalleen ja toistuu tonne aika hyvin nyt pohjaan ja noin nyt on suurennettu vastaamaan näitä. Ja sitten meillä on tuolta vähän näkyy tuo hitsattava sauma, mikä tonne tulee, niin se nyt istuu kaikkialta silleen, että siinä on semmonen pieni rako. Sitten meillä olisi nämä toiset palat tohon noin. Tohon pitäisi saada pientä kaarevuutta, eli tuolta, missä on noita viivoja, niin mitäs me tehdään? Me stretchataan, venytetään sitä ja sitten saadaan tohon noin ihan pieni kaarevuus. Meillä on tällaiset rinkkerit. Täällä on tommoset kidat ja sit kun sitä painaa, niin ja sit se kutistaa sitä peltiä sitä. Ja sitten tietenkin toi venytyskone, niin sit se on näin päin ja sit kun sitä painaa, niin sit se aina avaa sitä, eli se venyttelee sitä peltiä. Naputellaan sitä suoraksi ja katsotaan, että tuliko sitä yhtään kaarevaa vai menikö tää palaa vituiksi. Taas istuuko yhtään. Kyllä se niinku tarpeeksi on tätä kaarevuutta, koska tosta kohtaa sitä oikeastaan vaan tarvii. Oho, nyt tuli naarmu. Tuosta. Ei tarvitse tosiaan paljon kaarevuutta toi. Niin tehdään varovasti. Noin. Nyt meillä on banaani. Näyttää aika hyvältä. Paremmin istuu kuin äsken. Siinä meillä on kanttaus. Meillä olisi vielä tää pieni pala. Tän pitäisi tulla tänne, mutta en kyllä tiedä kukaan tehnyt vähän vääriä merkkauksia. Eihän tää kyllä istu mitenkään nätisti. Mut päivä rupeaa taas loppumaan, niin jatketaan ensi kerralla. Äsken mä tosiaan tein tän pikkupalan tohon noin ja istuttelin sen tonne paikalleen. Ja nyt tää isompi pala ja pikkupala
istuu hyvin tonne ja suurennettua aukkoa tuossa korissa sille, että se menee sinne hyvin. Ja nyt mä nopea lasimurskapuhallon nää ja sit laitan tänne maalit väliin. Onkin näköjään hiekat eikä lasit. Vaihdetaan ne nopea. Aikaa kun noista toisesta palasta kuivuu tuo maali, niin sit voitais alkaa täältä näin. Otetaan tuo toinen tai kolmas pala tosta irti ja sit ruvetaan putsaa tuolta kaikki ruosteet ja maalit pois, niin saadaan sinnekin sit uudet kunnon maalit alle. Tosiaan mä ajattelin heittää tämmöstä Yrtin rustopohjamaalia sinne sisälle. En tiedä onko hyvää, pahaa vai parasta. Laitan tätä. Täällä saadaan ainakin paksu kalvo sinne sisälle. Ennen kuin maalataan, niin unohdin tosta, että tuosta pitää muutama pistehitsi vielä täyttää. Unohtu painaa rekkiä, mutta ne on nyt hitsattu. Ne on hitsattu ja hiottu tasaiset. En mä tiedä olisiko sillä ollut niin väli oikeesti, mutta mä nyt halusin tehdä niin vaan. Eiköhän aloita sivelemään. Siellä olisi nyt ensimmäinen kerros vedetty. Koitin vaan saada sitä mahdollisimman pitkälle tonne koteloon ja vedetään kohta toinen kerros ja sitten annetaan sen kuivu yö yli ja sitten päästään hitsaamaan ne palaset paikalle. Sitten vedellään vielä toi toinen kerros. Vedetään toi vielä tosta kiinni pistehitseellä. Sitten noin vedetään vielä tolla mikillä. Mä nyt laitoin toi jo tohon paikalleen ja sit voidaan hitsaa ne pistehitset tosta noin ja sit tuolta puolelta toi sauma ja sit laitetaan se toinen pala sit seuraavaksi. Jostain vähän parempaa ja jostain vähän huonompaa. Se on nyt hiottu ja sitten seuraavaksi ruvetaan laittaa se toinen pala siihen päälle. Eka heitetään sen sisällä vähän maalia ja sitten saadaan se hitsasauma sieltä sisäpuolelta myös sit suojattua. Sitten laitellaan tämä pala seuraavaksi tähän paikalle.
Jottu nää ja tosiaan ei kyllä näy ihan hirveästi semmosia niinku reikiä. Tossa on muutama kohta, mihin mä ajattelin, että pistetään muutama täppä lisää ja sitten tietty laitetaan ne hitsaukset tohon noin, mitä tossa on ja sitten toi sama vahvistushitsaus tonne, mitä tossakin näkyy. Noniin, se on nyt siihen melkein sopiva. Sitten voidaankin vaan heittää se tohon paikalle. Näin. Se on siinä. Rio Punch. Tässä on kyllä yksi parhaista monstereista tällä hetkellä. Ja on muuten parempaa kuin toi, vaikka joku muu niin väittäisikin. Nää on nyt hiottu kaikki noi fillerit ja sitten myös kävin tän läpi tuolla tämmöisillä punaisilla karhunkielillä, että saadaan sitten tohon vedettyä maali päälle, mutta meiltä puuttuu vielä tuolta ja sitten tuolta alhaalta ja keskeltä tämmöiset vahvikekulmat tohon päälle, niin tehdään ne seuraavaksi. Pieni suunnitteluvirhe. Jos meillä tulee tästä näin kulmasta 7,5, niin meillähän on tosta 2 sentin päässä toisella puolella se väliseinä. Eihän voida laittaa siitä läpi. Turhaa tehtiin hieno pala. Oi hitsi vitsi. Ei laitakaan näitä näin päin, vaan laitetaan se kuitenkin noin päin. Ja tehdään toista seuraavalla kerralla uudestaan. Elikkä laitan taas tätä 3M Epoxy Metal Filler. Tästä on nyt kumpaakin hiottu aika hyvin. Tohon ei kyllä ihan hirveästi jäänyt tätä kittiä, mutta sitten kun vähän naputtelin, niin se sai suoremmaksi vielä kuin tuo kitin kanssa. Mä en tiedä, toi kitti taisi olla vähän kuitenkin turha. Sen olisi saanut ihan naputtelemaankin suoraksi, mutta eiköhän hiota suurimmat pois ja naputellaan suoraksi sitten. Noniin, se on nyt hiottu. Tonne nyt jäi vähän filleriä, mutta se on ihan ok. Tasoittaa noin pikkukuopat tosta. Sitten tuolta on hyvä, sinne ei tarvitse mitään. Sitten, tää nyt oli vähän turha laittaa edes mitään filleriä tohon, kun tää on nyt naputeltu suoraksi. Ne pikkukuopat on tuolla ja sitten toi sauma ihan siisti, eikä kyllä mun mielestä näy mistään läpikään. Mennään mieluummin näin. Vähän turhaa duunia tuli tehtyä, mutta toivottavasti ei tehdä enää uudestaan. Jatketaan tätä nurkkaa. Tehdään nyt se, leikataan se pala tohon noin ja vittu sielläkin kittiä. Ei vittu. Eihän mä muistan, että mä olin tännekin laittanut tätä filleriä, mutta en kyllä tiedä miksi. Täällä tulee se vahvike päälle ja se pitäisi hitsata. Niin tähän sulaa tää filleri täältä alta. Voi vittu. Noniin, se on nyt tän näköinen. Toikin aika smoothia, eihän tohon mitään filleriä tarvis. Hiotaan vielä tuolta toi sauma nyt tasaiseksi. Toivotaan, ettei mene läpi. Ja eihän se mene läpi, kun tekee vaan varovasti. Sitä on nyt vähän suoristeltu ja sit voidaankin leikata se vahvike siihen ja sit saadaan tää putken pilike siihen. Toiselle puolelle tehdään vielä semmonen laatta, mihin saadaan laitettua tämmösiä hitsipultteja. Et saadaan ne sitten, tää tulee tuolta rungosta läpi ja sit tulee tää putken kannati siihen. Sit saadaan vaan muttereilla tää kiinni ja pois. Tämähän on taas ihan räjähtänyt. Tehdään nopea siivous, niin saadaan levy tohon noin ja
Sitten saadaan leikattua se vahvike tänne. Noniin, nyt on siivottu ja tää on nopea siirtosiivous niin sanotusti. Kaikki kamat on tossa noin suurin piirtein järjestyksessä ja nyt voidaankin ottaa tuo levy tosta. Huomasin tossa kun editoin vähän videoita. Tää on näköjään tää runko vähän tämmönen periksi antava, niin joudutaan tekemään tähän kyllä vähän vahvempi tää runko jossain vaiheessa. Se on nyt vielä hyvä. Voi vittu, mä tein sen väärään suuntaan. Meni väärälle puolelle toi sikkaus. Olisi pitänyt laittaa toistepäin. Noniin, uusi pala tehty, missä on oikealla puolella merkinnät. Niin saadaan tehtyä sikkaukset oikein päin. Noniin, se olisi siinä. Sitten sikkaukset tehty. Tuo on aika reunasta, niin mun täytyy vähän naputella tuolta suoraksi. Katsotaan mitä istuu. Tuolta puolelta istuu aika hyvin, mutta tuolta toi kanttaus on vähän pyöreämpi, niin joutuu vähän pyöristää. Noniin, kokeillaan nyt. Nyt istuu aika hyvin. Nyt kun toi istuu hyvin, niin sit seuraavaksi tehdään tätä varten tohon ne reijät. Ja sitten tehdään tohon toiselle puolelle semmonen levy, mihin nämä pultit hitsataan kiinni. Laitetaan sitten toi putke kannatin tuohon kiinni puristamaan tota. Se on siinä. Ei ole mahdollista. Au. Semmonen sit tuli. Olisiko siitä voinut vähän parempikin tulla, jos osais hitsata, mutta mennään näillä. Pitäisköhän hakea uusi tänne. Jaha. Hallilla taas ja tosiaan unohtui muutaman kerran toi SD-kortti tonne himaa, kun olin tyhjentänyt sitä, niin sit vähän puuhasin täällä ilman, että kuvasin yhtään mitään, niin voitais vähän katsoa, että mitä kaikkea tässä ollaan tehty. Ei ihan hirveästi olla tehty, mutta vähän se kuitenkin. Ja siistetty noita sit aiemmin tehtyjä hitsauksia myös. Tosiaan tässä on nyt tää, mikä tehtiin silloin. Tästä on siistetty vähän näitä hitsauksia. Tähän keskelle tehtiin tuollainen samanlainen vahvike. Et siinä on tuo vahvike ja sitten putken kannattimelle nuo pultit. Sitten takapenkin turvavyölle tämmöiset pidikejutut tänne. Hitsattiin takas kiinni. Siellä oli alla isot reijät, niin eka hitsattiin ne umpeen ja sitten sen jälkeen hitsattiin nää umpeen. Siinä oli vanhat reijät. Ja sitten hapotettiin nää ja puhallettiin ja sitten hitsattiin ne tähän runkoon kiinni. Toiselta puolelta viimeksi tehtiin toi, niin siitä vähän siistittiin noita hitsejä. Tälle toiselle keskimmäiselle putken pidikkeelle myös sitten tehtiin tämmönen. Ja sitten täältä sisäpuolelta
ja oikeastaan kaikkialta niin valmisteltu silleen, että tähän saataisiin laitettua tuo epoksi vihdoinkin paikalleen, niin ei lähde sitten nämä paljot metallipalat ruostumaan tuolta. Se on käyty kokonaan läpi tämmöisillä punaisella karhunkielillä ja sitten epäkeskolla kaikki isommat osat. Niin kuin tuolta sisäpuolelta, kontin puolelta ja täältä alapuolelta. Valmiina maalausta varten, mutta tosiaan oli loppunut toi silikonin poistaja nyt täältä hallilta, niin käydään hakemaan sitä vähän lisää ja sitten päästään maalaamaan tää. Mutta se maalaus menee joka tapauksessa ensi kertaan, niin mä vielä avaan nää tämmöset, onks nää nyt vanhat noin turvavöiden tommoset mutteripaikat, niin mä otan nää irti, siellä on alle ruostetta, niin putsataan ne ja hitsataan takas kiinni ja sit saadaan noihinkin laittua epoksi saman kun laitetaan näihin. Ei oo kyllä juuri yhtään ruostetta tuolla alla. Pikkasen näkyy jossain kohdissa, mut yllättävän siisti. Käytetään nää kuitenkin irti, niin ainakin varmistetaan, ettei siellä ole sit ruostetta alla. Se oli näköjään se eka, sit vähän paremmassa kunnossa kuin nämä muut ensimmäinen. Sitten tuossa on noin keskimmäiset. Sitten meillä oli vielä tää toisen puolen reuna. Täällä on kaikista eniten ruostetta, että siinä on tullut tommonen ruostereikä. Tehdään tuollainen paikka. Tässä me on tää leikattu pala. Se on taas kaksosainen pala, että siinä on 2 peltiä päällekkäin. Niin tehdään tämmönen pala, vedetään se pistehitsely yhteen ja sit hitsataan kokonaisen tää paikka tonne paikalle. Noi, nyt on noin tehty. Nyt se vastaa tätä. Sitten mä laitoin tohon jo primerit päälle, niin laitetaan toi tohon kiinni ja sitten vedetään pistehitsely. Tässä meillä on pala. Käydään katsomaan, miten se istuu. Valot päällä, niin näkee jotain. No. Tehdään siihen vielä pikkulevennykset, niin se istuu aika hyvin sinne. Se istuu aika hyvin. Ruoka-aika. Palanen istuu nyt siihen hyvin, niin nyt voi syödä ja sit voi hitsaa kiinni. Noniin, ruoat on syöty ja tän palasen mä tonne jo hieroinkin paikalleen ja nyt se istuu aika hyvin sinne. Nyt voidaan hitsaa se sitten kiinni. Tämmönen tuli ulkopuolesta. Ja sitten tältä se näyttää sisäpuolelta. Vastaa niinku tai tätä toista puolta. Tää toinen puoli on nyt. Niin seuraavaksi putsataan nää ja hitsataan noi reiät umpeen ja sit saadaan hitsattua nää mutterit takas tonne paikalle. Ne on nyt hitsattu umpeen ja hiottu, mutta laitetaan vielä vähän tämmöistä fosforihappoa siihen.
pyyhkästään vähän toi ja annetaan jonkin aikaa vaikuttaa ja sit pyyhitään pois. Jos siinä on vähän jäänyt ruostetta, niin sit se ehkä lähtee tällä pois. En minä tiedä. Nyt on halli siivottu ja nyt se on ehkä vaikuttanut tarpeeksi pitkän aikaa, niin pyyhkästään pois ne. Jotkukaan jättää sen tonne allekin, mutta mä kyllä nyt pyyhän pois. Meillä on sitten tää tässä näin valmiina. Voidaan hitsata nekin. Vihdoin olisi nää valmiina maalausta varten. Tein tämmöiset rajat tohon, että mä tiedän vähän, että mistä kohtaa mä oon hionut tän. Tätä koria ei tosiaan kokonaan hiottu mataksi, vaan pelkästään nämä maalattavat kohdat. Niin mä pikkasen tein tommoset rajat, että näen, että mihin mä laitan sitä maalia. Sama täällä näin. Pikkasen suojattu ja nää on kerran jo pyyhkästetty tuolla rasvan poistolla, mutta pyyhkästään nyt vielä kerran uudestaan ennen kuin ruvetaan laittaa epoksia pintaan. Käydään vielä tämmöisellä tackloadilla toi nopeasti läpi. Noniin, sit annostellaan. Sit laitetaan... Ei kun nyt menee väärää kovetetta. Meinas mennä väärää kovetetta. Laitetaan mieluummin tämmöstä EPH Express Härtteriä. Eikä HS10 kun tää oli. Joo. Saa nähdä riittääkö. Noniin, eka kerros vedetty ja just riitti tonne konttiin maali. Et oli pikkasen liian vähän. No kyllä siinä muutama valuma näköjään tuli. Et pikkasen hevisti laitoin sitä näköjään, mutta ehkä se on parempi liikaa kuin liian vähän. Noniin, siellä on nyt epoksit tosiaan laitettu kaikkiin paloihin, mitä nyt ollaan tuossa korjailtu. Ja katsotaan sitten, mitä seuraavassa videossa tehdään. Ehkä aletaan tekemään tohon noin paikkoja kummallekin puolelle, tai sitten tehdään ne täältä takakulmista irrotetut palaset uudestaan. En osaa vielä sanoa, mutta eiköhän se selviä sitten. Ja se video oli sitten tällä kertaa siinä. Moro!